Työryhmän puheenjohtaja Ilkka Oksala, Tullin puolelta on ehditty kommentoida tätä nuuskan maahan tuontikieltoa. Siellä vähän kummastellaan, että kannattaako tämän asian takia laittaa näin paljon paukkuja valvontaan. Mitä vastaatte? Nuuska-ongelma ei Suomessa olisi tämän laajuinen, kun se tällä hetkellä on, jollei Ruotsi olisi aikoinaan saanut pysyvää poikkeusta omaan EU-jäsenyyssopimukseensa. Nuuskahan on terveysvaarallisena tuotteena muualla EU:ssa kielletty. Ja kun Ruotsi fyysisesti sijaitsee meidän vieressämme ja Ruotsi ei ole lupauksestaan huolimatta pitänyt sitoumustaan taata, että nuuska ei leviä muihin EU-maihin kiinni, joudumme näihin kovempiin toimenpiteisiin, joita ei tarvittaisi, jos Ruotsi pitäisi sitoumuksestaan kiinni. Onko se sitten pois esimerkiksi vaikka huumevalvonnasta? Me lähdemme siitä, että tämä tapahtuu normaalin rajavalvonnan yhteydessä. Niin, tähän tupakkalakiin ehdotetaan muutenkin kovia tiukennuksia. Miten paljon uskotte, että ne toteutuessaan vähentävät tupakointia tai ehkäisevät nuorten tupakointia? Työryhmän tavoitteena, pitkän aikavälin tavoitteena on tupakkavapaa Suomi 2040. Nyt pitää ottaa huomioon, että tupakoinnin kustannukset suomalaiselle yhteiskunnalle on lähes 2 miljardia euroa vuodessa. Ja nämä tämänpäiväiset uutiset, mitkä tässäkin äsken kerrottiin, niin osoittaa, että meillä olisi näille 2 miljardille paljon parempia käyttötarkoituksia kuin tupakan terveyshaittojen ja tupakan kustannusten kattaminen. Niin, tässä ehdotuksessa haluttaisiin kieltää myös lakupiipun maahantuonti. Ollaanko tässä ehkä menossa jo hiukan liiankin pitkälle? No nyt, joo, tämä on se kysymys, joka on tämän päivän aikana mulle moneen kertaan asetettu. Nyt pitää ottaa huomioon se, että Suomessa nykyään tupakointi aloitetaan 13-16-vuotiaana. Meillä, toisin kuin vanhaan aikaan, niin ei enää 20-vuotiaana aloiteta. Että se tapahtuu niin kuin varhaisnuoruudessa. Ja sille on valtava merkitys, minkälaista mallia lapsena saa. Ja totta kai silloin vanhempienkin tupakoinnilla on omien vanhempien tupakoinnilla on keskeinen merkitys. Mutta kyllä sillä mielikuvalla, mitä tupakkatuotteista tulee, ja erilaiset tupakkatuotteiden jäljitelmät, tupakan näköiset lakritsat tai suklaat tai nämä lakupiiput, niin kyllä niillä on oma merkitys siitä, että minkälaista kuvaa ne välittää lapsille siitä, että minkälaisista tuotteista on kysymys. Eli kun päätähtäimellä on estää uusien nuorten tupakoijien aloittaminen, niin kyllä siinä on tärkeää, että heille ei lapsena synny näin miellyttävää kuvaa tästä tupakoinnista. Aivan. Kiitoksia teille haastattelusta ja nyt